Enemmänkin tutkijahommaahan tämä on kuin poliisin hommaa. Okei, kyllä poliisi tietysti tutkii, mutta kyllä tämä niin kuin enemmän on yhteiskunnallista tutkimusta ja sitä kautta etenemistä kuin mitään poliisityö. Mutta toisaalta sitten poliisille niin kuin yhteydenottokynnys on paljon korkeampi kuin journalisteille. Et on meillä siis paljon semmoisia niin kuin etuja verrattuna sitten viranomaisiin. Pystytään tekemään semmoista, mitä viranomainen ei pysty tekemään. Tai me ollaan vähän niin kuin etunenässä menossa. Toisaalta me saadaan kysellä tyhmiä ja hölmöjä kysymyksiä ja ylipäätään kysellä. Meidän ei tarvitse miettiä, että onko kysymyksen rikos, onko se rikos vanhentunut. Me saadaan rauhassa tehdä punnintaa ja kysyä semmoisia kysymyksiä, joihin poliisi ei nyt sinänsä niin kuin pääse. Että onko joku asia oikein, onko joku asia väärin, saako niin tehdä. On asioita, joista ei yksinkertaisesti pysty toimittajan tiedolla ja taidoilla ja valtuuksilla saamaan mitään tietoa. On tässä niin kuin tullut törmättyä paljon tämmöisiä, että vain poliisitutkinnalla päästään niin kuin läpi. Toimittajalla ei ole esimerkiksi semmoista haastatteluoikeutta, että voisi sanoa, että sinun on tultava haastatteluun. Vaan kaikki perustuu niin kuin suostuntaan. Sitten näitä hukkareissuja, niin sitten on tietysti semmoisia niin valtavia ja suuria aiheita, aihekokonaisuuksia, joissa niin kuin jo lähtökohtaisesti voi ajatella, että ei mun rahkeet ja mun organisaation rahkeet ja voimavarat ei riitä asiaa selvittämään. Tämmöisikin on, totta kai. Parhainta antia on siis se, että kaivaa jotain uutta tietoa ja uutta asiaa. Se on niin kuin huikeeta sitten, kun on istunut pari päivää jossain kapisessa, pölyisessä arkistossa ja sitten yhtäkkiä oivaltaa ja löytää jotain, aivan sattumalta esimerkiksi. Toisaalta sattumaa ei ole, jos ei ole kovaa työtä, mutta se on niinku huikeinta ja parasta, mitä niinku voi journalistille tai journalistin työssä olla. Ei se sinänsä, että menee tiedotustilaisuuteen ja siellä kuuntelee sitten ja tekee muistiinpanoja ja haastattelee sitä, joka niinku eniten oli äänessä sit loppujen lopuksi. Ja kiireesti sitten, sekin on ihan hienoa ja kivaa työtä, mut siis se on se paras herkku, mitä mun kokemus on, että todellakin niin kuin on pähkäillyt ja miettinyt ja soittanut 1000 puhelua, jotka kaikki on turhia ja sitten se onnistuu. Tai sitten löytää jonkun asiakirjan tai jonkun paljastajan, joka sitten sanoo, että no näin se on. Yes.